Se on Vespa tässä, morjes. Puhutaan tänään vähän elintarvikkeista, tehotetusta ruoasta ja niin sisältävistä myrkyistä, joista ei merkitä pakkauksissa. Esimerkiksi kahvin tuotannossa peltoja myrkytetään rikkaruohon myrkyllä, hyönteismyrkyllä, mutta siitä ei tarvitse ilmoittaa pakkauksessa. Siellä ei ole mitään varoitusta, että ne sisältää tietyn määrän myrkkyä. Siellä ei kerrota, kuinka paljon sisältää hyönteismyrkkyä ja muuta. Koska se on ihan loogista, me tiedetään se, että sinne imeytyy sitä myrkkyä. Jos me levitetään sinne, missä kasvataan kahvipapuja, sinne pelolle rikkaruohomyrkkyä, se imeytyy siihen maaperään. Sitten kun siellä lähtee ne kahvipaput kasvamaan, niin niihin imeytyy sitä myrkkyä sieltä maaperästä myös. Ja tämä on se homma. Eli me tiedetään, että siellä on jonkin verran sitä myrkkyä on, ja sitä ei ehkä tarpeeksi tutkita, ja sitten ei tarpeeksi kerrota, se on se ongelma. Ihmiset ei ole tietoisia. No okei, nyt on etisistä alkanut leviämään hirveästi informaatio, että tämmöinen sammakkomerkillä merkitty tuote liittyisi jotenkin Bill Gatesiin, ja sitten sen merkin alla olevat tuotteet olisi sitten näitä, mitä olisi niin kuin vahvasti myrkytettyjä, missä käytettäisiin sitä astrazinia, ja mikä on yksi semmoinen todella myrkyllinen aine. Ja kyllähän se joku tietää, että jos me nyt tapetaan hyönteisiä ja rikkaruohoja pellolta myrkyillä, ja se menee sinne maaperään, että se imeytyy niihin kasveihin, mitä me tullaan syömään sitten. Okei, porukka, no ihan siihen puoleen, jos sä syöt semmoista. Että kyllähän niissä aina on vähän jonkun verran. Juu. Ei niihin heti kuole, mutta ne imeytyy pitkässä juoksussa meidän elimistöön, ja sitä saattaa aiheuttaa syöpää ja muita sairauksia ja ongelmia, neurologisia häiriöitä, mitä tahansa. Nyt varsinkin, kun lähivuosina huomataan, että nämä on ollut nousussa, niin onko mahdollista, että tähän monta eri tekijää, että saattaisi olla myös sitten ruokavalio, että olisi tullut siellä jotain muutoksia, että ne määrät olisi noussut. Ja tämä on semmoinen nyt, mitä ruokaviraston pitäisi seurata ja tutkia, ja näitä myrkkyjäämiä, että kuinka paljon niissä on sitä myrkkyä. Koska pitkässä juoksussa myrkyt ei ole hyväksi. Okei, joku voi sanoa, että voithan sä pistää yhden bensatipan kerran viikossa johonkin vesilasiin ja juoda sen. Ei se niinku, et sä siihen kuole. Ei, mutta sit jos sä teet sitä vaikka pari vuoden ajan, niin sitten sulla onkin joku sairaus. Tämä on se pointti, eli kannattaa olla tietoinen. Ja mä en nyt tässä väitä, että mä lähden tutkimaan tätä enemmän nyt, että mikä tämä homma on. Tämä Rainforest Alliance-sammakko-logo juttu. Mä en väitä, että tämä olisi nyt ainut, minkä alla on tämmöisiä. Mutta kun puhutaan luomusta, niin silloin puhutaan niistä, mitkä on luonnonmukaisesti kasvatettuja, mutta niissäkin nykyään saa jonkin verran käyttää myrkkiä, mikä on jännä, jonkin verran saa jotain käyttää. Eli niistäkään ei voida täysin varmoja olla, mutta yleensä luomumerkinnällä merkityt on sitten vähän turvallisempia kuitenkin kuin ne, missä ei ole sitä. Eli niissä käytetään ainakin vähemmän sitten, ainakin näin on. Mä näytän tästä nyt enemmän informaatiota, mä oon tutkinut tätä aihetta nimittäin. Tein yhden kirjoituksen tänne. No, muun muassa tämän ilmiönä ötökkätuoteryhmään, koska siellä nyt oli paljon keskustelua tuosta, niin mä olin vähän sivusta seurannut lukenut, ja sitten mä ajattelin tuohon laittaa pääpointit silleen, että ihmisellä on oikeus olla huolissaan, kun porukka nyt sanoo, että ei ole todisteita, että olisi tutkimuksia, että näissä olisi myrkkyä. Okei, kyllä, se on ihan totta. Tai saattaa olla, en ole löytänyt semmoisia, enkä ole lähtenyt etsiä semmoisia. Okei, mutta ei ole todisteita, että olisi tutkimuksia, että ne olisi myrkyttömiä, koska yleinen käytäntö on, että myrkkyjä käytetään, niin silloin on loogista ajatella, että niissä on myös. Elikkä, mutta ei ole todisteita suuntaan eikä toiseen, tai luultavasti on niin kuin todisteita siihen, että niissä on, mutta en tiedä, koska viimeksi on ruokavirasto esimerkiksi tutkinut. Mutta me lähdetään nyt käymään tätä asiaa läpi, ja mä lopussa sitten laitan ruokavirastolle myös viestiä tästä. Eli katsotaan, miten he sitten vastaavat, ja mä teen sitten jatkovideo, mutta kantsiin seurata loppuun asti. Mennään tsekkailemaan. Eli tämmöisen viestin mä kirjoitin tänne. Muutamat tyypit ovat netissä ilmoittaneet kovan äänen, että ei ole todisteet, että sammakkomerkillä merkityssä tuotteessa olisi esimerkiksi rikkaruohon myrkkyä. Kyllä, he ovat oikeassa. Ongelma on siinä, että paketissa ei tarvitse rikkaruohon myrkkyjen tai hyönteismyrkkyjen käytöstä kertoa, mutta osa niistä kulkeutuu myrkkyjen käytön kautta tuotteen valmistuksen aikana tuotteisiin. Ongelma on siinä, että emme tiedä sisältöjä näiden haitallisten aineiden pitoisuuksia. Juuri se on huolestuttavaa, että ei ole tutkimistietoa siitä, että mitä ovat esim. Tiettyjen kahvien myrkkytasot, missä on tämä logo. Ne voivat olla siihen asti mitä tahansa, kunnes data on saatavilla ja voidaan sanoa, että paljonko niissä on ja mitkä ovat järkevät raja-arvot.
Eli tämä on semmoinen, mistä ihmisiä pitäisi tiedottaa enemmän, että kuinka niissä on sitä myrkkyä, mitkä on ne raja-arvot, mitä on määritelty turvallisiksi, ja sitten voitaisiin miettiä, että onko ne raja-arvot meidän mielestä turvallisia, ja pitäisikö nyt raja-arvoa esimerkiksi laskea silleen, että olisi tiukommat raja-arvot. Mutta joo, myrkkyjen hidas kulkeutuminen elimistöön vuosien aikana voi aiheuttaa sairauksia, joten mieluummin olisin nauttimatta kyseisiä tuotteita, kunnes saamme dataa suuntaan tai toiseen. Eli mä oon tämän sama kuin jutun puolella nyt, että luultavasti muitakin tuotteita voi varoa ja pysyä siinä luomussa, se on se pointti. Ja tämä ei ole mikään, tämä ei luomusta ja tämä ei ole luomumerkki. Ja tämä nyt jotkut ihmiset on ilmeisesti ajatellut, että tämä olisi luomumerkki, mutta mä en ole ainakaan koskaan ajatellut. Tämä ei ole mikään luomumerkki tosiaan, on erikseen sitten luomu. Eli jos, niin kuin, jos paketissa on tämä merkki ja luomumerkki, niin sitten se on luomu ja siinä on myös sitten tämä reforestaasti. Jos se on pelkästään tämä, niin se ei ole luomu, mutta joo, perushomma. Eli pitää saada dataa suuntaan toiseen, niin sitten me tiedetään tarkemmin, mitkä ne myrkky pitäisi olla oikeasti sitten on ja mitä myrkkyä niissä mahdollisesti on. Käydään nyt kohta myös läpi tarkemmin, että millä myrkyillä on peltoista myrkytetään ja miten, onko ne ihmisiä sitten kuinka myrkyllisiä. Ruokavirasto tai muu taho, joka tutkii näitä tutkii voisi nyt ottaa asian pöydälle, eli Ruokaviraston vastuulla Suomessa käsittääkseni on tutkia eri tuotteita ja katsoa, onko ne ihmisiä terveellisiä ja niin edespäin. Ja heillä on sitten aika tiukat ollut muun muassa. Mä tein sitä videoa jo, mulla oli vähän sukset ristissä Ruokaviraston kanssa, tai minulla vaan, tai minulla, koska minua vitutti, kun yksi firma sitten ei saanut myydä hevosrehua ja kertoa, että se on terveellistä hevosille. Että on erilaista rehua, että ei myydä sitä perusviljaa tai jotain, vaan on sitten myös semmoisia, mitkä on tarkoitettu, jos vaikka hevosilla on ilmavaivoja, niin sitten voidaan myydä tiettyä rehua, missä on tiettyjä yrittäjiä, mitkä auttaa siihen. Niin he eivät saaneet myydä sitä terveystuotteena, vaikka se oli terveystuote. Vaikka on tutkimuksia, no, mutta se on tässä eri asia, mutta ei mennä siihen. Mutta jos kiinnostaa se video, niin sekin löytyy mun kanavalta. Mutta mä aion tässä lopussa laittaa Ruokavirastolle, koska Ruokaviraston vastuulla nämä asiat on. Ja ne selvästi osaa olla todella tiukkoja, varsinkin jos puhutaan luonnollista yrteistä, niin voisiko ne olla tiukkoja näistä myrkyistä kiinni, niin katsotaan. Toivotaan, että onkin. Mä uskon, että siellä on vastuullista porukkaa. Asiakkaalla on oikeasti tietää, että mitä kemikaaleja, varsinkin jos haitallisia tuotteet sisältävät. Olisi kiva, jos se olisi joku varoitusmerkki, että tämän tuotteen viljelyssä on käytetty tätä myrkkyä ja niin paljon esimerkiksi. Et on vähän käytetty, mutta ei paljon. On paljon käytetty ja niin edespäin. Parasta olisi, jos meillä olisi laki, jossa tuotteen kasvatusaikana jätetyt hyönteismyrkyt, rikkorahamyrkyt ynnä myös YMS, ihmisellekin haitallisia olevat kemikaalit, pitäisi selkein varoitusmerkein ilmoittaa tuotepakkauksessa. Siinä olisi EUlle mun mielestä ihan hyvä laki. Yleensä parasta on hankkia laadukasta luomua ja lähellä tuotettua. Tehotuotto on suurella todennäköisyydellä myrkyllisempää ja voi aiheuttaa pitkässä juoksussa ongelmia. Luomu on yleensä parempaa, niissä on tietyt raja-arvot, mutta niissäkin voidaan käyttää, mutta parhaimmillaan luomussa ei käytetä ollenkaan myrkkyjä. Tällä hetkellä ainakin välttelen sammakkomerkillä merkittyjä tuotteita. On salaliitto tiedot näistä totta tai ei. Kunnes saamme parempaa rataa, en ota riskiä tehotuotettujen tuotteiden kanssa, varsinkin jos niihin edes vähänkään liittyy BG ja hänen bisneksensä. Hän on antanut lahjoituksia, eli lahjoituksilla on rahoittanut toimintaa. Eli aina kun hänellä on kytköksiä, niin on aina jotain sattuu, että en kauheasti olisi näissä mukana. Mutta joo. On ostanut muun muassa hirveästi amerikoista viljelysalaa ja niin edespäin. Eli hän sitten päättää, mitä sille peloille menee. Ja hän on myös sitten näissä lääkebisneksissä mukana, niin tavallaan hän voi syötyä, jos niistä tulisi jotain sairauksia. Ja hän sitten saisi myytyä lääkkeet, koska hän omistaa hirveän määrän niitä tiettyjen yhtiön osakkeita ja voi sitten toimia tietyllä tavalla, niin en sano, että hän niin teki, se ei tietenkään teekään, eihän Bill Gates tee mitään väärää, mutta jos näin nyt sattuisi tapahtumaan, niin hän olisi se henkilö, joka hyötyisi siitä. Ja henkilö, joka myi muun muassa rokotteita sitten omien sanojensa mukaan 30-kertaisella voitolla, eli se oli hänelle hyvä business olla siinä mukana. Eli hyvän tekeväisyyttähän se oli vaan, mietittiin ihmisten parasta, että myytiin vaan 30-kertaisella voitolla, ei esimerkiksi 5-kertaisella tai 2-kertaisella voitolla. Sehän oli vaan hyvän tekeväisyyttä, mutta joo, ei mennä siihen. Bill Gates on hyvä tekijä. Joo. Jokainen saa olla mitä mieltä on, mutta ei mennä niin teoria tässä. Eli tässä on puuttumassa astartiinista, eli atrasiinista. Atrasiini on maatalouden rikkakasvien torjunta-aine, jota maanviljelijät käyttävät laajalti leveälehtisten rikkakasvien ja ruohojen torjuntaan. Ja se on nyt toiseksi suosituin rikkakasvien torjunta-aine Yhdysvalloissa glyfosaatin jälkeen. Molemmat on aika ihmiselle ei kauhean kivoja. Sitä huolen voi olla varsinkin amerikkalaisten tuotteiden kohdalla. Toivotaan, että Ruokavirasto ottaa laajan otan eri tuotteista
Ja tuo kuluttajalla saataville tietoa sekä saamme varoitusmerkit tuotteisiin, joiden valmistuksessa tai muussa tuotannossa on käytetty myrkkyjä. Tämä on sitten, mä pistin editin verran, että oletan siis tekstissä, että myrkkytasotutkimuksia ei ole tehty, mutta niitä voi silti hyvin olla olemassa. Kyllä noita varmaan vuosittain aina silloin tällä jostain tuotteesta mitataan, mutta sitä dataa nyt ei ole meille julkisesti ainakaan missään kerrottu. Siis sitä voi julkisesti löytyä vaikka ruokaviraston sivulta, mutta ei silleen nyt, että sitä olisi yleisesti tiedostava kilta sanomatta, tai joku media olisi näistä kertonut. Lähiaikoin tutkimusta ei ole tietoa. Mutta kyllä aina niistä jotain arvoja tutkitaan. Ja siihen asti, kun ei nyt lähiaikoina ole mitään dataa noista, niin luotan mieluummin luomuun ja lähellä tuotettu. Se oli se mun pointti tässä. Ja nyt lähdetään tutkimaan nyt vähän tämä, mitä väitteitä ja mikä tämä logo on ja muuta. On tämän kerran aikaisemmin tykkäyksiä tuo mun viesti tuolla. Ja tässä on nyt tämmöinen juttu, salaliittoteksti, että Allianssen certifioidun ruokia, jossa on samakko etiketti. Heidän ruokassa kahvit ja suihkutetaan adrasinilla, ruikikaksien torjunta-aineella ja hormonallisen haittaineen, joka on osuttu muutaman uros samakot naaraiksi. Okei, eli adrasin, katsotaan se nyt E2. Se on se atrasiini, varmaan suomeksi, kun siitä... Atrasiini. Atratsiini. Atratsiini on tämä. Yhdistettä käytetään maataloudessa rikkaruohan myrkkynä. Tämä on ihan paikkansa pitävä tietoa. Tietysti suomeksi on... Okei, oli ihan pitempikin juttu. Euroopan unionissa on käyttö on kielletty vasta 2004 alkaa, kun se on, miksiköhän se on kielletty, se on varmaan todettu todella myrkylliseksi. Niin se on käytössä silti Yhdysvalloissa Kanadassa. Muun muassa Yhdysvalloissa Kanadassa, okei. Okay. Ja käsittääkseni tämä on sitten toiseksi käytetyin tosiaan siellä noissa rikkaruohon myrkkynä. Mikäs se oli Adratsin? Atratsiin tavetyksinä tällä. Sitä on nyt samalla. Joo, sitä käytetään tosiaan laajasti. Kyllä on toisiksi käytetty glyfosaatin lisäksi sitten, tai glyfosaatin jälkeen Amerikoissa. Ja eli tämä pitää ihan paikkansa se, että se on suuri todennäköisyys, että sitä tietysti tuotteessa on Nescafe, onko tämä sitten amerikoinen Nespresso, nämä on käsittääkseni amerikkalaisia merkkejä, Hershey's, niin edespäin, ja sitten niissä on tämä, mä en tiedä mistä sitten nämä Paulikin kahvit, kun niissäkin on niitä lokoja, mistä se kahvi tulee, Afrikoissa muun muassa tuotetaan kahvipapuja, käytetäänkö siellä, tästä voi sitten erikseen kysyä, ja tästä on porukka muuten kysely. Eikä on täällä jossain se. Täällä oli Paulikin vastaus nimittäin, että kokonaan kemiallisesta torjunta-aineesta ja lannoittajasta ei kahviviljelyssä ole kuitenkaan vielä kaikkialla päästy eroon. Onneksi itse kahvipapu on suojassa kahvimarjan sisällä, joten kasvin ulkopinnalla vaikuttavan torjunta-aineen imeytyminen kahvipapuun on epätodennäköistä. Okei, tässä me voidaan nyt miettiä sitä, missä vaiheessa sitä myrkkyä on levitetty. Onko siinä vaiheessa, kun kahvipaput on jo laitettu kasvaa sinne, eli silloin ne on imeytynyt jo. Ja jos sitä aikaisemmin, vaikka viime vuonna, se rundi on vedetty ja nyt laitetaan uudestaan, sitten kahvi sinne tulee, niin se imeytyy sieltä sinne ennen kuin kahvipapu edes papu muodossa, niin se imeytyy sinne. Se viime vuoden myrkkyjäämät sinne tulee kyllä sieltä silloin. Ja se kahvipapu, totta kai se on resilientimpi silloin, mutta kyllä sinnekin sitä sitten jonkin verran imeytyy ja se, kuinka paljon, niin sitä sitten hei ei ole sanonut tässä ja tämä on se homma. Suomen tullilaboratorio tutkii maahantulevan raakakahvin mahdollisen torjunta-aineen jäämisen selvittäväksi ja myös Pahtimolla oma kahvilaboratorio tekee systeemisesti testejä sekä raakakahvista että parustuksen kahvistettu tuote turvallisuuden varmistamiseksi. Okei, eli tästä olisi kiva nyt sitten tietää, kun tullilaboratorio tekee näitä testejä näistä jäämistä ja oma kahvilaboratorio, niin mitkä on ne tulokset, mitkä on ne määrät, mikä se ppm, eli parts per million, kuinka paljon on vaikka yhdessä tipassa, tai niin, kun sä keität yhden kahvikupillisen, niin kuinka paljon siinä on sitä myrkkyä.
onko siinä niin kuin yksi tuhannesosa, onko siinä yksi kymmenestuhannesosa, yksi miljoonasosa. Jos se olisi parts per million, niin sitten on niin, no, niin, mutta niin. Okei. Voit siis huolettaa. No ainakin nyt, no totta kai heillä on sitten, he sanoo tässä, he ei sano suoraan tässä yhtään mitään, että mikä se määrä on. He sanoo, että he tutkii ja niitä on epätodennäköistä, että tulee, mutta ne kuitenkin tutkii sitä, eli ne tieto, jos se on epätodennäköistä, että se kuitenkin tutkitaan ja ei kerrota, mitä ne testien tulokset sitten on tarkemmin, niin tota, niin sitten tota pitäisi vähän miettiä, että mitkä ne määrät on. Eli tässä nyt katsis, olisi kiva tietää, mitkä ne määrät on. Ja mä tuun laittaa tosiaan Ruokavirastolle viestiä, niin tota, sit, mitä heidän tutkimuksessa tulee. Tää, muuttaako se uras samakot naaraksi, en tiedä, en ole tutkinut tuota teoriaa, en tutkista tällä videolla nyt, mutta mä oon kuullut saman teoriaan joskus. En sano, onko se paikkaansa pitävä vai paikkaansa pitämätön, en ole tutkinut. Astralissa syödään se myrkytys on alhainen ihmisille, jotka seivät vahingossa Astralia, oli nenänverenvuoto ja kasvanturtossa yleisestä silmälomien roikkuvista. Heillä on myös hanhenlihaa, lihaseikkoa tai vähemmistä vapi... miten se voi olla alhainen? Myrkytys on alhainen, mutta se aiheuttaa vain sairauksia. Astralia on paljon haitallisia vaikutuksia terveyden, kuten kasvavien rinta, munasarja, kousi, myös kyllä aika mennäkin. No joo, yleensä... Se on ihan loogista, jos myrkyt on myrkyllisiä, jos sä pistät jotain, mikä tuhoaa kasvit tai hyönteiset, niin kyllä se on ihmisellekin myrkyllinen viestintä. Kai tuo kirja mun saa laittaa sitten eteenpäin, eikö se siihen ole niin kuin tarjottu vai? Mä en tiedä, mihin osastolta pitäisi laittaa. Laboratorio mä laittaisin varmaan, mutta täällä on sitten luomu, ja ne tutkii sitten luomu. Mikä on luomu? Se voisi olla ehkä C. Se voisi olla se, mutta laboratorio, mutta sitten kun täällä on jotain rabies-kyselyitä erikseen. Laboratoriopalveluiden yhteystieto, okei. Okay. Ehkä mä tännekin voisin laittaa. Tota. Mä laitan molempia, mä laitan kirjaamoja sitten Jannelle. Okei, okay, eli siinä on sitten toi viesti. Moi, netissä on nyt paljon keskustelua siitä, että samakkomerkillä merkitystuotteessa olisi muita enemmän käytetty hyönteismyrkkyjä tai rikkakasvin myrkkyjä. Voisitteko tutkia asiaa muutamien tuotteiden kohdalta ja kertoa huolestuneen ihmisille, että paljonko niissä on myrkkyjä, mitkä ovat turvalliset raivat ja paljonko ne erovat niistä? Liitteenä sammokkomerkki logo, joka on muun muassa Paulikin tietyissä kahveissa sekä monissa muissa Suomessa myytävissä tuotteissa. Jään odottelemaan vastausta siitä, että aiotteko tutkia asiaa ja tehdä esim. Julkisen tiedotteen asiasta. Tämän ensiksi toivon, että julkaisette tutkimustulokset ja olette minun yhteydessä, kun tutkimukset on tehty. Eli toi mennään nyt sinne kirjaamoon ja sitten. Sitten mennään laboratoriotutkimuslinjalle. Eiköhän ne tuosta osaa sitten laittaa eteenpäin. Tuotteet, niiden mahdolliset myrkyarvot. Eli tuohon liittyen, ja joo. Se lähtee sinne. Alright, sinne lähti se viesti ja kiitos, että katsoit videon. Videosta saa tilata, videosta saa tykätä. Videota saa jakaa eteenpäin ja tota, jos haluat tukea tätä toimintaa, niin sä voit lahjoittaa tuonne Suomen Galaktisen Liiton tilille. Niin siellä sitten järjestetään kokouksia ja muuta, niin voi sitten siinä ottaa muutamat bisset ja muuta. Kiitos tästä ja tota, jos muuta. Niin, tota teetä saa ostaa, jos haluaa. Mulla on erikoista teetä myynnissä. Itse teen sitä. On muun muassa detox-teetä, mikä on tarkoitettu kehon puhdistukseen. Tätä väitettä ei ole varmistanut Fimea, Evira, Ruokavirasto tai muu taho, mutta voitte itse löytää niistä tutkimuksia. Siinä on muun muassa voikukan juurta, mikä puhdistaa maksaa. Ja hibiskus-teekukkia. Ja sitten on tota, siellä on kahta muutakin teetä, on sitten semmoista, mikä on todella suosittu ollut, tuo 8 tuulen tee, missä on 8 eri yrttiä. Eli ne on hyviä yrttiteitä, ne ei ole semmoisia, että on perusvihreä tee ja niin kuin kahta eri, mitä yleensä on, vaan näissä on hyviä erilaisia yrttejä. Käykää tsiikas tuolla sklkauppa.etsy.com. Ja tota, nautitaan elämästä, pitäkää lippu korkealla ja koittaa olla masentumatta, välillä masentaa ja vituttaa, mutta se kuuluu ihmiselämään, siitä mennään ylöspäin ja oli lisännyt meditaatio ja muuta.
on paljon kaikenlaista tehtävää vielä tässä omassa energiakentässä, mitä pitää tehdä niin sanotusti. Ja niin edespäin. Nautitaan silti elämästä ja jatketaan videoiden tekoa. Ja tsekatkaa tuolta noin, tykätkää videosta. Jommoris.